Rave, hei. Onko se sun nimes niinku Sob Rave sitä vai Sob Rave? Jo. Sä oot kysynyt tätä aina. Itku Rave vai niin nurkeaa? Mä luulen, että se on Itku Rave oikeesti. Niinku sillä ei sun reikka olis se niin urhea. Ottakaa nyt nopeesti alas, että pääsee juomaan. Onks sä harkinnut Sob Rave nimenvaihtoa So Angeriksi? Mieti jonku vastauksen, palataan huomenna sun. Selvä. Mietin tuota, mistä tulee ryynirane, niin onko se semmonen lisänimi, että kun sä käytät ryynimakkaraa niinku dildona, niin se siitä. Nyt sä keksit sitten comebackin. Jätkä kävin miettimässä oikein. Mä oon ryynimakkaralla dildoileva mustalainen. Sitä toi nimi tulee. Se on nähnyt Meat Spin ja sehän pyörii siinäkin aika kauan. Sehän riippuu kuinka kauan sitä haluaa kattoo. Katoin niin kauan, että se lopetti pyörimisen. Etteks sä oo kattonut sitä loppuun koska? Jep. Ootte aika homoa mun mielestä. Se loppu on just paras. Niin on. Vittu se Hunteri saa siinä lopussa Legacy. Vittu koskaan tapahtuu, että Hunteri saa siinä lopussa Legacy. No siksi se onkin aika hauska. Siksi se onkin paras jep. Tunnen yhden mustalaisen, mikä on allerginen hevosille. Se on kyllä suvun hylkäävä, kun se ei ruvennu manneilemaan ihan kunnolla. Se on nykyään ihan normaali tyyppi. Niin. Soul Brave, kerro se triathlon vitsi loppu. Niin, kävele uimahalliin ja pyörällä takaisin. Niin, siis se oli mustalaisten triathlon. Voi vittu. Mitä se paladinin pelaaminen oli ilman tätä buffihelvettiä? Niin, no se on kyllä totta. Mä en taida kertoa sulle, että mitä se olis. Mä uskon, niin, että sun mielikuvitus riittää. Paladin kuulostaa hienolta klassilta, kun rotaatiot on liian yksinkertaisia ja sitten taas vittumaista buffeja pitää heittää se raidille. Se on. I don't want se on ajateltu, että se niin tota, hermo menee jo siinä kohdassa ennen kuin edes ruvetaan niin kuin mihinkään kombattiin, niin tehdään sitä kombatista sit mahdollisimman helppoa. Ja. No kun niin, tää oli tää kohta, missä mä odon tekemään muutakin niin kuin erittää rulla. Fuck. Mikä muista rulla se oli? Niin mitä rulla, haha. Mikä sulla siinä rullassa oli? Tää ainut makro, mitä Hunu täyttää. Niin. Toi Varru varmaan kattoo tätä meidän duelia vähän ihmeessä. Toisaalta se nimi on Fallos. Mun mielestä meidän pitäis edelleen ottaa. En muuten käytä combat ressiä tähän. Meinasin käyttää, turhaa. En itekin. Menee tohon tota niin Leoterasin kuitenkin. Meillä on näin paljon meleitä. Mitä nää nyt on nää nyyppävipät rasseille, ihmiset? Valoja päälle. Ei on kolme vipetä. Tyyppiä vaan, neljä tyyppiä kuollut. Niinpä ei se on vipe. Se on neljä liikaa. Kertooks se mitään, että tai kolme niistä neljästä on melee? Kyllä. Ku saa jalka. Paskaa. Se oli taas juoksemassa Ismon päälle. Nyt oli taas missä. 200 HP ees kummut on. Noniin! Voi jumalauta! Ei vittu. Miten toi mahdollista? Isku! Onks sä pillu? Mulla ois voinut sen salva heittää sen jälkeen, kun mä pillu kuulin. No niin, mutta sä oisit voinut kattaa vaikka Treattias niinku sen jälkeen, kun se kuoli. Monta kuolemaa, Seppo, sulla on? 9 vitsiä Ismalla ainakin. Joo. No. Uip! Eikä vittu! Ei tantti, kun saatana pöntiä. Pullia. Sit se on puhunut sulle varmaan. Tuleeko tässä missään vaiheessa mitään aaveita? No se no, virveli. No niin, ja itse laitella kuoli tuohon jo. Mä en oo käyttänyt pressieni tähän. Miten toi on edes mahdollista? Mä en tajua. Ei, mulla ei tiedä ihan samaa. Heitänkö mä combat racismoa vai? No heitän vaikka. On mennä sen verran muuten kuivin. Kuvis, mä käytän sitten seuraavan kompressi Ismonilla tässä sitten kolmantena. Reilu.
menee porukka alas. Isma. Täällä on Isma muuten alhaalla taas. Turvat kiinni nyt. Kertoo Isma, monta kertaa sä oot kuolla? 11. Onko me toit? Oot ihan kakka homo. Mulla lähti taas viikonloppuna baarillan jälkeen osa miehisyyttä meneen, kun se tunne, kun nainen pitää mun hiuksia, kun mä oksennan. Oli niinku semmonen oikeesti iskuvyön alle se kohta, siihen loppu mun ilta. Paunian vois ottaa. Se on kuitenkin aika hyvä depsi. Hyvä tyy. Hyvää. Hyvää dipsiä. Se voi ehkä hyvällä tuurilla soittaa mennä kitaraa jopa. Joo. Pari kolme hitin jälkeen. Vittu Paunian musiikit aivan sanä. Mä enterin kombat. Tulee ihmeessä mukaan. Tällä on hauskaa. Oh shit, Paunia, tuun RC. Oh yeah, man. Kohta laskeutuu alennusalus taas. Paunia koittaa liukua. Sen puhelin on vieläkin pöllitty. Jep. Ensi viikolla varmaan tulee, että joo, vilkkua hukannut koneensa. Hukku Paunian kämppää. Ei kun niin, eihän mä voi soittaa sinne, kun ei sinne puhelinta, missä hukkasi. Voin mä soittaa vielä toiselle kaverille, kun kukaan ei on sen kanssa. Okei, okay, no niin, tässä. Joo. Pistä bongi palaa, niin ehkä se haistaa sille. Lähetät savun. Mä en usko, kun tässä on noin seinät. Mut jos mä avaan ikkunan, niin sitä saattaa haistaa. Niin. Mä sain sen kiinni. Se on näyttä syvimmät pahoittelut, mutta olen kännissä, en pääse. Ihan se toukkeni, ne on pissit. Rottupalalle. Pissi. Et mä en edes haluais vastata. Vittu, ei ne, saatana, kun ei ne päästä mua intti, vaikka mä just haluisin ampumaan. Mutta kun ei ne päästä perkele. Kai sä sanot jostain kutsunnassa, että mä haluun ampua. Neljän vuoden päästä mä sanoin, että mä oon tässä 4 vuotta pelannut Vovia työttömänä. Mä oon opetellut sieltä ne väkivaltaiset tarjat opettaa ja valmistauduttaa mua taisteluun. 2012 pelaa 5 vuotta vanhaa patchia jostain pelistä. Niin, telkkari omistaminenkin on kyllä aika. 2012 ei raidaa alasti. TTE. Rane tai jalostusmurro tai joku. Tää niinku eka vashi kaata. Joo, jos menee. Mitä vittu niitä, että mä otan vittu jalostusmuron sinne? Koska se on vielä. On se. Ei. Olis kyllä metanoli parempi. Sanon vaan, että mä en oo päässyt yhteen sen, yhteen TKC enkä yhteen gruuli ihan sen takia, koska te otatte niitten kuppikuntalaisia. Mulle sanottiin, että olla hiileri, varma spotti. Tiitkö mitä? Se on vittu suru. Silloin se olis ollukin niin varma spotti, mut älä nyt vittu jaksa itkeä. Siis... Ongelmahan on se, että meille yhtäkkiä ilmestyi nyt niinku 3 hiileriä ihan tyhjistä. Enemmänkin itse asiassa just tota... Mä runkkaan, mä se olis ihan 3. lusti. Meillä on vaan 2. Joo, en mä nyt tuottamaan kenenkään spottia, mut aika mielenkiintoinen setuppi ekalla kaadolla. Mä oon vähän ajatellut tää kunnolla. Tältä murolta. Mä oikeesti niinku valita, että miten tää setupi? Meil on, mä avaat kaikki niin. Meidän niinku 70-sistä täällä, ketkä on. Jonne Rage. Mut oikeesti joku vitu helium huutelee sieltä, niin painon nyt vittuun täältä. Jos sä et oikeesti halua tulla raidaamaan, niin voidaan me sinne sanotekin olla. Tubis, hei. Mitä perkeleitte? Rauhaa mä oon peri. What's going on here? En pitkään. Lightwell, jollain on vittu täällä Lightwell. Kuka ton nosti? Kertokaa nyt heti, että kellä on toi tale. Tietäähän teidän. Mut kuka on vittu oikein? Kyseenalaistatko kuvit mun Lightwelli? Eli nyt alkaa. Lightwell on paras. Mä oon vaan pettynyt, että ketään ei varmaan edes käyttänyt sitä äsken.
Se on Brave, käytä Lightwellia. Mitä oikeesti sanoa tässä ihan teidän kaikkien kuulen semmonen ehdotus, että vittu jos te käytätte päihteitä. Älkää menkö ulos, vaan käyttäkää niitä päihteitä ja pelatkaa. Vilkulle enimmäkseen. Istu koneella, okay, siis on menofiilis. Baariin, baariin. Toi kuulosti erittäin burgerilta. Vittu kun ei ne päihteet oo yhtään sen jälkeen. Hei kuunnella. Ei se viina oo yhtään sen parempaa baarissa kuin mitä se on kotona. Mä laitan tätä holypaladitti, no niin vitun draineen male, voi vittu oi. No siis puhu silleen myymikielellä, niin kuin se on tähän läpälle. Se onks se spyrdäs pärde, spyrdäs pärde, no, paara, pärde. Kaikki kikki hiiri. Harkalla silmä. Pasko jonkin lattialla ja lähti menemään sieltä haastattelusta. Uus vaan, että Lapo lailliseksi. Tää Kulli, mikä haluais mukaan, joka on täällä... Se on köyhä, joka haluaa tehdä dailit ennen raidia. No, tota... Kulli, mikä full greeni tässä. Onks sillä... Sillä ainakin yks sininen, toisen maassa. Sillä on ase ja sit sillä on 3 itemiä sen lisäksi. Hienoa. Mahtavaa. Se kuulostaa tosi hyvältä. Trinketti on sininen. Olisko joku tänne täällä naulle? Kuka tappaa näitä alluja ja ne tappaa Kulli Mika? Ei vittu. Kulli Mika, ei ima. Kulli Mika. Kullihan ei kuole. Tää oli hyvä eilen se. Kiva tälleen mustana miehenä lukea näitä teidän juttuja. Nyt mä surkis summoni. Jaka tosta. Vittu toi Kulli Mika. Koko ajan tulee Kulli Mika raidaa. Miten? Noin. Ottakaa ihan feralli. Kun se acceptas invite, no, mutta sanoi, että niin annan muille spotin. Ei jumala, Ziga Zaga, voi vittu mikä nimen, että tommonen nyt ansaitsekin kuolla. Arska tässä tuli online. Jee. Yeah. Paras kaveri. En tiiä siis. Mitä laudalta sellaisessa sai kuten parskatessa, niin se on mennyt jopa ehkä niin hienompaan suuntaan. Mistä? Siis se minkälaisen kuvan sai laudalla noissa sen kirjoitteluissa, niin kun tänne se niin kuin servulle tuli, niin tää on vaan vielä huonomman kuvan mulla. Niin. Huonomman kuvan mistä? Tuosta Arskasta. Siis se jutus. Siis se pitäisi oikeasti internetin välityksellä pystyä sen niin kuin vituttamaan. Joo, itse tajusin ignorettaa sitä. Mä voisin kertoa mun hyviä koiravitsejä taas. No. Tiedättekö miksi saksanpaimen koiralla on niin pitkät jalat? No, kerro. Että se yllättys maahan. Mulla on vielä toinen. Asperger ilmessä. Miksi mäyräkoiralla on niin pienet jalat? Ne tulis muuten selästä läpi. Muna. Phoenixin muna. Muna. Phoenixin muna. Phoenixin muna. Phoenixin muna. 2012. Ei pelaa Vovia first person. Mitä nobot. Ei. Nyt ois Velhottaren lempparimobi. Frost vulnerability. Se on ikävä, että se ei oo täällä. Se tekis sitten ehkä sen 400 depsiä jo. Siellä heiluu volleen. Voi Ebin. Tää on yritti kun sua hakkan. Teitä vaan vituttaa, kun me topataan kohta depsi. Mieti, jos me käytäis heittää vielä explosive trappi tai snake trappi tohon. Mitä haluatte tietää dinosauruksesta? Sen, että kenellä on semmonen näkö, että jos sä seisot paikallaan, eli se ei näe sua ollenkaan, siis liikennäkö. Mä luulen, että dinosauruksella on liikennäkö, tai oli liikennäkö, en nyt osaa sanoa. Mutta siis, kyllähän linnullakin on liikennäkö, ja sitten niinku linnut on tavallaan vaan kehittynyt niitä dinosauruksia, ja sitten mä nyt en usko, että ne yhtäkkiä samaan aikaan. Mut niinku en mä... Siis ne on vähän eri, ne on materiaa. Jotko sä syö vesuren tähän noin? Mä tuun. Mut mulla on Quest Helper ja Carbonite päällekkäin, niin tää latausruutu kestää monta minuuttia. Kirottua!